Hello, I will speak in English in the end of the video, very shortly, but first I speak in Finnish because that is my mother language and I feel more comfortable to speak in Finnish. eli moi, ihanat alkemistin talosta kiinnostuneet. Mä haluan nytten kertoa, että miten voit olla mukana, mitä eri tapoja on olla mukana. Ja auttaa taloa ja samalla itseäsi ja samalla toisia ja luontoa kukoistamaan. Mä kerron ensin mahdollisimman pieniä matalan kynnyksen mahdollisuuksia, joihin voit tarttua vaikka saman tien tämän videon jälkeen. Ja sen jälkeen sitten myös isompia mahdollisuuksia, joten millä tavalla voit olla mukana, mikä kutsuu tässä hetkessä. Ja niistähän voi myös mennä isommasta pienempään tai pienemmästä isompaan. Mä haluan, että tämä yhteisö toimii turvasta, rakkaudesta ja vapaudesta käsin. Ja ainakin tähän mennessä se on toiminut juuri niin ja ollut tosi parantavaa kaikille osapuolille. Myös mulle itselleni musta tuntuu, että mä oon niin kuin tosi paljon isommasti nyt jo tänä vuonna, koko tämän vuoden aikana 2022, niin alkanut vahvemmin nousta omaan loistooni ja voimaani ja kukoistukseeni. Ja uskon entistä enemmän itseeni. Ja paljon on tapahtunut myös pientä taustaa, eli esimerkiksi meillä on nyt peräti kaksi sähköautoa luvattu yhteisölle yhteiskäyttöön, eri ihmiset. Rahoituksia on vaikka miten monet jo luvanneet. Eli mä uskon todellakin, että me tullaan saamaan se talo yhteiseksi kodiksi. Ja haluan, että se on semmoinen niin turvallinen paikka, että siellä on vastasyntyneiden ja vanhusten ja kaiken ikäisten hyvä olla ja turvallinen olla keskenään ja kohdata ja olla yhteydessä itseensä ja omiin tunteisiinsa ja toisiin ja luontoon kaikkiin yhä syvemmin. Silloin se on oikeasti parantava. Ja esimerkiksi tämän takia mulla on tärkeää, että se on päihteetön talo ja yhteisö ja tapahtumat siellä. Eli miten voit olla mukana mahdollistamassa tätä monissa sydämissä syntynyttä unelmaa, josta mä näin unta jo vuosia sitten, tosi todentuntuisen unen niin kuin muiston tulevaisuudesta. Ja koko ajan se, mä koko ajan muistan vielä lisääkin unia, mitä mä oon nähnyt jo vuosia sitten ja mistä mä oon kirjoittanut ja löydän kirjoituksia ja muuta, että miten mä oon niin kuin nähnyt tämän ennalta tapahtuvaksi ja moni muukin. Eli ensinnäkin tosi helppo on, että no, voit käydä tykkäämässä Tunnetaitoja kaikille ry:n Facebook-sivuista, Alkemistin talon Facebook-sivuista, koska niidenkin kautta voi saada sitten lisää näkyvyyttä, varsinkin siinä vaiheessa, kun me niissä aiotaan jakaa sitten sitä joukkorahoituskampanjaa. Voit jo ennakkoon kertoa hyviä asioita ystäville ja tutuille, luotetuille, semmoisille, joihin koet sydämen yhteyttä niin tästä talosta, koska eihän meistä kukaan halua sitä, että se päätös vaikka jollekin rikkaalle tehtaanomistajalle, joka järjestää siellä vaikka jotain ryyppyjuhlia. Se ei olisi niin kuin kenenkään etu sitten. Vaan mieluummin kutsuisimme tämän rikkaan tehtaanomistajan toipumaan sinne ja oppimaan, miten toimia ympäristövastuullisemmin ja inspiroitumaan ja sitten luomaan hyvää ympärilleen esimerkiksi. Sitten tosi helppo tapa on kanssa jakaa posti- tai käyntikortteja, mitkä on tosi kauniita, tunnettavia kaikille ry:lle. Ja ihan vaan niiden jakaminenkin riittää, vaikka kauppojen seinille tai omalle asuinalueelle tai naapureille. Mutta jos haluat kohdata aidosti vaikka naapuristosi ihmisiä ja kysyä, että hei, haluatko postikortin lahjaksi ja antaa lapsille tai aikuisille ihania kauniita Tiina Tolvasen tekemiä kauniita postikortteja, niin ensinnäkin sillä ilahduttaa ihmisiä, vaikkei he edes ikinä laittaisi sähköpostia tai ottaisi yhteyttä mitenkään, niin siitä on ilo ihmisille. Mutta toisekseen, sitä kautta monet on jo ottanut yhteyttä. Se on aika harvinaista, että kukaan nykypäivänä pyyteettömästi edes antaa mitään lahjoja. Se on arvokasta jo itsessään ja tärkeää hyvän tekeväisyystyötä, mutta se voi myös tuottaa tulostakin. Mutta siinäkin on tärkeää, että kuuntele sitä sydämen yhteyttä, että jos oikeasti tulee semmoinen, että hei, onpa ihanan oloinen tuntematon ihminen, vaikka en häntä tunne, niin se semmoiselle ihmiselle voi antaa, koska emmehän halua, että mun sähköposti tukkiutuu
ns. Turhista yhteydenotoista tai varsinkaan niin kuin vielä tässä vaiheessa tavallaan, kun meillä ei vielä ole hillittömästi resursseja, niin emmehän halua, että mun työtaakka kasvaa, vaan haluamme, että oikeat ihmiset ottaa yhteyttä, ne keillä on, antaa siihen projektiin jotain rakennusvaiheessa. Myöhemmin se voi olla toipumispaikka myös monille tosi isoissa vaikeuksissa oleville ihmisille. Myöhemmin voidaan järjestää sellaisia leirejä ja retriittejä ja toipumiskuntoutuspäiviä ja vaikka mitä kaikkea muuta, mutta vielä ei ole sen aika. Ensin tarvii saada hyvä, turvallinen yhteisö rakennettua vankaksi. Näitä saa multa. Mulle voi laittaa viestin, jos haluat postikortteja tai käyntikortteja, niin voin antaa niitä ja niitä voi tilata lisääkin sitten tarvittaessa. Samoin sitten toinen on noita tunnetaitopakkoja. Niistä voi kertoa ystäville, mitä enemmän nyt tulee jäsenmaksuja yhdistykselle, niin sitä enemmän voidaan laittaa sitten siihen joukkorahoituskampanjaan, joka menee suoraan sitten Alkemistin talon hankintaan. Eli ylipäänsä voi kertoa hyville tyypeille. Voi kutsua tähän ryhmään luotettuja ihmisiä, hyviä tyyppejä. Pyytäkää samalla, että täyttävät ne liittymiskysymykset, koska tämmöinen innostava ryhmä saattaa houkuttaa myös trolleja ja on kaiken maailman botteja ja muita nykyään Facebookissa liikkeellä, joita emme taas sitten sinne ryhmään halua, niin sen takia siinä on niitä liittymiskysymyksiä. Niihin ei tarvitse vastata mitään tähtitieteellistä, ihan omin sanoen lyhyesti riittää, mutta että nähdään niin kuin se, että oikeasti ihmiset on kiinnostunut just tästä talosta ja ovat oikeita ihmisiä eikä mitään botteja, niin sen takia. Eli siitäkin voi harkitusti kertoa sellaisille ihmisille, keihin kokee luottamusta, sydänyhteyttä, ketkä kokee aika turvallisina ja hyvinä tyyppeinä kaikin tavoin. Ja toki saa ystävillekin hehkuttaa tästä, niin kuin moni on jo tehnytkin. Se, mikä olisi tärkeää, niin rahoitushakemuksessa auttaminen, jos suinkin on semmoista taitoa tai kykyä vähänkin, oikolukemista, tekstin säätämistä, muotoilua, tutkimusten etsimistä sen tueksi, että miten esimerkiksi luonnossa oleminen on tutkitusti terveellistä ja luontosuhteen vahvistaminen, mitä hyötyä siitä on ja kaikkia tämmöisiä. Byrokratia-asioiden selvittely on myös yksi tärkeä teema, missä mä tarvitsin apuja. Tai sitten jos sulla on vaan jotenkin sydämessä sellainen olo, että sä jotain haluaisit tehdä yhteiseksi hyväksi, mutta et tiedä ihan varmaksi, että mitä, niin esimerkiksi silloinkin voit laittaa sähköpostia. Mä vastaan niihin sitten, kun kerkeen. Ja on tulossa myös sähköpostikoordinaattori, niin saadaan vähän sitten vastuuta jaettua ja työmäärää. Ja sitten ihan kaikista tärkein, mitä jokainen voi tehdä, niin on se, että kunhan saamme nämä byrokratia-asiat ensin selvitettyä, selvät sävelet ja kaikki lakipykälät on tiedossa ja kaikki menee niin kuin oikein ja lain mukaan ja eettisesti ja hyvin ja saadaan tehtyä hyvät markkinointivideot ja kaikki muu innolla ja yhdessä yhteisvoimin, niin sitten se joukkorahoituskampanjan jakaminen on ihan supertärkeä. Se on kaikista tärkein juttu, koska tosiaan tämä on tarkoitus sitten saada joukkorahoituksella. Eli sen voi jakaa kavereille tekstiviestillä, sähköpostilla, somessa, kaikkialla. Se on sitten se isoin askel tässä. Ja siihen mä toivon sitten tosi paljon apuja ja rohkeutta ihmisiltä. Ja toki sitä kampanjatekstiäkin tullaan tekemään hyvällä työryhmällä. Joo. Tämmöistä. Ja saa myös laittaa omia ajatuksiaan tosiaan sähköpostilla, minkä laitan tuohon tekstin kuvaukseen. Okay, so then in English I try to say it shortly. So how you can help to help Alkemistin talo flourish with the people and with the heart tribe. You can, for example, share postcards, beautiful postcards. You can ask them from me.
Or maybe I give them to somebody who shares them to those who will share. So coordinators are necessary, because it's not good if everything is on my hands, because I have only two hands. You can speak to your friends about the project, how inspiring it is and everything. For those who you feel who are trustworthy and you feel love for them and you feel that they could somehow help in the project, or are interested in to be part of this. Then there is also other possibilities to help. For example, when we get the crowdfunding, it's super important that everyone shares it to their friends and on the social media and everywhere. And if you have something on your mind, for example, you think that, it could be, I could maybe coordinate some walking meeting, or I could maybe contact some newspaper guy who could make news about this project, because this is super important, or anything, you can contact me via email, and I answer when I have time. So I'm super enthusiastic about this, and I trust in my heart that this will happen together. So let's make this true together. Thank you.